Hei! Tällä videolla näet, mitä kaikkea on Microsoft Whiteboardiin tullut ja mitä kaikkea sillä voit tehdä, kun olet kokouksessa. Tässä meillä on normaali kokous, muita ei ole paikalla. Laitetaanpas Whiteboardi päälle. Noin, nyt se on päällä. Ja kuten täältä näkyy, niin grafinen ulkoasu on pikkusen päivittynyt. Sitten ruvetaan katsoa täältä, mitä kaikkea me saadaan. Eli aloitetaan täältä ylhäältä. Lisää muoto tai viiva. Eli täältä löytyy suorakulmio, soikio, vinoneliö, putkilo, vaikka sun mitä, Katkuviivaa. Noin, pystyt tekemään ihan yhdellä klikkauksella sen. Vaihetaan väriä punaiseksi. Noin. Näin se onnistuu. Sitten meillä on normiviivaa. Nuolen kanssa molempiin suuntiin. Noin. Sitten on tollasta. Täällä on niin sanotusti jokaiselle jotakin. Muistiinpanojakin löytyy eri värisinä. Voit hyvinkään laittaa kaikki muistiinpanot eri värisiksi. Ja kuten näet, niin tätä pystyy zoomaamaan hyvin helposti, että tästä saat isonkin kollaasin, jos niin tahdo. Laitetaan violetti tohon. Noin. Sitten tekstiä. Mitäs muuta? Tussia löytyy. Normivärejä. Pääsee piirtelee vaikka sun mitä. Sitten totta kai voit avata tämän eri, erillisessä sovelluksessa, jos välttämättä haluat. Sitten meillä on täällä erikseen asetusvalikko vie kuva eli saat tämän valokuvana pihalle. Muut osallistujat voi muokata tai ei. Sieltä löytyy sellaista. Mutta siinäpä on hyvin kiteytetysti läpi, mitä kaikkea täällä on. Pyyhitään tuosta vielä jutut pois. Noin, sit voi jatkaa uusilla jutuilla. Noin. Ja kuten huomataan hiiren keskirullaa vierittämällä, niin saadaan tilaa tänne vaikka kuinka paljon, jos haluaa jonkun ison piirustuskollaasin tänne tehdä. Näin. Täältäpä näitä löytyy. Ei muuta kuin testailemaan ja niin poispäin. Mutta tässäpä oli tämmöinen lyhyt video, miten toimii ja mitä löytyy tänä päivänä Microsoft Whiteboard-sovelluksesta, kun olet kokouksessa.